kuinka huolissasi olet siitä, mitä syöt, Bea? En ole huolissani. toi oli jo vähän liioittelua. En ole kyllä huolissani, kyllä mä syön tällä hetkellä ainakin ihan mitä sattuu. Ihan normaalisti. Mutta mites tollanen, jos sä nyt leffailta istut, niin juustonaksupussi, meneekö sellainen megapussi kerralla? No menis se varmaan, jos semmonen ois, mutta ei yleensä oo. Popparit yleensä on mukana. Popparit leffassa. Ilman suolaa ja... Niin, low fat poppareita. Ei, kyllä siellä aina kaikki mausteet. Hyvä. Ymmärrän. Mutta onko sulla niin onnellinen asema, että sä et liho, jos syöt jotain? No mulla on ihan hyvät geenit oikeestikin. En ihan hirveästi ole elämäni aikana paino heitellyt. Joo. Mutta kyllä sitä nyt vähän pitää kuitenkin katsoa. Kyllä sen huomasi tuossa kuukauden aikana kiertueella, kun ei liikkunut oikeastaan yhtään, että tuli vähän semmoinen hytkivä. Ymmärrän. Että tulee semmoinen, että siis mä ainakin tarviin itästä liikuntaa. Musta on ollut ihana, mä oon Jyväskylässä päässyt pitkästä aikaa salille monta kertaa käymään ja lenkkeileen, niin tulee hyvä olo. Mitkä nämä mahdollisuudet nyt sun mielestä on sitten siihen, että Suomesta rakentuu tällainen tietoturvasveitsi? Sanoit tuon Googlen palvelikeskuksen, niin se on Googlen mittakaavassa ja maailman mittakaavassa niin poikkeuksellinen. Niitä ei joka paikassa suinkaan ole. Onko Irlannissa toinen ja toinen sitten meillä niin kuin pohjoiseurooppalaisista? Meillä on mun mielestä hyvät mahdollisuudet sen takia, että perusasiat on kunnossa, eli vakaa poliittinen ilmapiiri, josta joku tietysti voisi olla jotain muutakin mieltä, ei mennä siihen. Sähköä on saatavilla ja sähkö on edullista, eli energiaa tulee, se on edullista, verkot on kunnossa. Ja sitten yksi tärkeimpiä, mitä tuonne konesaliin tarvitaan, on jäähdytys. Eli meillä on riittävän kylmää siihen, että pystytään tuottamaan, ne tuottaa ihan helkkaristi lämpöä. Ja niin kuin meidänkin konesalista, niin otetaan lämpö talteen ja sillä lämmitetään taloja. Eli täällä on tällainen kulma myös. Ja mikä ihaninta, meillä on tarpeeksi lakkautettuja tai lakkauttamisuhan alla olevia paperitehtaita, jonne näitä voi laittaa. Tämä on yksi sellainen ominaisuus, mikä ehkä muilta puuttuu. Kyllä, juurikin näin. Ja siis niitä on myös niin kuin ympäri maata. Esimerkiksi Ruotsissa. Ruotsia on toinen, mikä kilpailee tästä samasta. Ja ilmeisestikin Ruotsia niin kuin imagollisesti haittaa se heidän signaalitiedustelullakinsa, mikä heillä on, mitä meille nyt kaavaillaan. Ja ainakin joltain osin. Mitäs muuten tästä Sinisaarilasta mieltä ylipäätään? Oliko järkeä lähteä tuonne arktisille alueelle? Sano nyt Teuvo, että oli. Ei. Venäläiset teki virheen, kun ne päästi sen pois sieltä. Oikeesti? No sinnehän se olisi kuulunut. Mitäs se meni sinne? Eli tuhlattiinko tässä sun mielestä Suomen ulkoministeriön varoja siihen, että hänet saatiin pois? Tähän meni meidän veronmaksajan pussista, kun ulkoministeriön diplomaatit neuvottelivat näitä juttuja. Jos sillä vaikutusta olisi ollut siihen öljyn poraukseen, me tarvitaan sitä öljyä. Sillä ei ollut vaikutusta yhtään mitään. Ei venäläiset kysele, onko Sinisaarella missä. Ne laittaa kyllä poraan sinne menemään. Ihan turhaa touhua. Jos tonne menee, niin omalla vastuulla. Mä en olisi ainakaan sanonut, että tuu takaisin. Ootko ihan varma, että Gazpromin miehet ei kysy missään Sinisaarella ennen kuin päättävät porata? Mä luulisin mä. Siis tarkennetaan nyt vielä. Olet sitä mieltä, että Sinisaarella olisi vaan pitänyt antaa olla siellä Venäjällä? Vankilassa? No ei varmaan ministeriöstä häntä sinne lähettänyt. Itse se sinne on mennyt. Mitäs nämä kuluneet 5 viikkoa, kun tulit rytinällä julkisuuteen, onko tapahtunut mitään epämiellyttävää sinä aikana, nimenomaan julkisuuden suhteen? No ei ole pahemmin muuta kuin ehkä joitain pieniä juttuja sitten niin kuin tullut julkisuuteen, mitkä ei pakosti pidä paikkaansa, tällaisia ihan pieniä, mutta ei kyllä oikeastaan mun mielestä ole mitään semmoista pahaa sattunut. Muuta kuin sitten, että niin kuin 7. jo lukio ja muuta, että joitain viestejä tulee ja joitain puheluita yritetään soitella ja videopuheluita ja tällaista, mutta vaan, että ei vastaa. Juu. Niin tämä nykypäivän vitsaus, tämä FaceTime. FaceTime-asioita, niin. Ahaa. Mitä siellä ihmiset yrittää kertoa sinusta jotain perätöntä vai mitä se tarkoittaa? Ei vaan siis yrittää soitella niin kuin videopuheluita esimerkiksi puhelimeen, että tulee yhtäkkiä, että joku niin haluaa tehdä. Suoraan? Joo, ja sitten on tullut joitain todella erikoisia ääniviestejä. Joo, mitä niissä sitten lähetellään jotain? Siis, mä en oikein tiedä. Siis yksi kuulosti vanhalta siis ihmiseltä, tällaiselta mummolta. Joo. Mutta se oli selvästikin tehty ääni. Mä en tiedä tarkalleen ottaen, mitä siinä sanottiin, mutta se oli todella erikoinen tapaus. Okei, mutta suomea puhui kuitenkin niin kuin mummo. No ehkä. Mä en ole ihan varma. Oli tosi epäselvä.
Teillä on firma, joka siis tarjoaa erinäköistä roskapostisuorituspalvelua ja virustorjuntapalvelua. Niin miten huolissasi olet siitä, että eduskunnassa kuuleman mukaan valmistellaan jotain suomalaisten päiden menoksi? No, siitä ollaan pikkusen huolissaan tavallaan elinkeinoelämän puolesta siksi, että nyt ollaan niin kuin ensin tässä kaavailtu ja haettu tällaista fiilistä, että Suomesta tulee tietoturvan Sveitsi ja kaikki data on täällä jotenkin erityisen turvassa. Ja nyt ollaan rakentamassa tällaista niin kuin isoa merikaapelia, eli kapasiteettia Eurooppaa lisää just tätä varten. Googlehan on tänne jo konesalin tehnyt, Microsoft on vissiin luvannut tehdä, en tiedä onko ne aloittanut toimintoja, mutta kuitenkin tätä haetaan. Niin nyt tällainen lainsäädäntö sitten taas, niin jo tietyllä tavalla se sahaisi ikään kuin oksaa tämän liiketoiminnan alta, ja sen takia niin kuin elinkeinoelämä eli yritykset, jotka on tietoturvan alalla, niin ei siitä tykätä. Eli mitä tässä lain muutosehdotuksessa nyt sitten esitetään? Ihan tarkkaan sisältöä en tiedä, koska siitä ollaan tekemässä mietintöä, mutta se liittyy tällaiseen niin kuin tietyllä tavalla urkintaan, eli toisin sanoen, että viranomaiset, poliisi tai tiedusteluviranomaiset pystyy niin kuin, ei voiko sanoa vakoilla, mutta kuitenkin keräämään sillä tavalla dataa ja tietoa. Vähän niin kuin Ruotsissa on tämä signaalitiedustelu, jonka he on sanoneet, eli että he tutkii sitä dataa, tietoa, mikä ylittää maan rajat, ja sitä kautta haetaan siis ennaltaehkäistä rikollisuutta ja kaikkea tällaista. Mutta toki tämä tietoa voidaan käyttää monella muullakin tavalla. Eli toisin sanoen meille on suunnitteilla jonkunnäköinen oma Finnish NSA. Meille on suunnitteilla ikään kuin oma Finnish NSA, tai ehkä jopa CTU. CTU, Jack Bauer. Oli nämä Tom of Finland -postimerkit. Aha. Niin sä et oikein tykännyt niistä. No siinähän oli natsimerkintöjä ja kaikkia tämmöisiä. Natsimerkintöjä? Olihan siinä. Okei. Siinä hatussa oli ilmeisesti Daavidin tähti siinä. Myös semmoinen oli. Joo. Ja mitä muuta siinä oli kuin tämä Daavidin tähti? Mikä sai sut epäilemään, että natsimerkintöjä? No ne nyt kaksi oli, ja jos minä olisin tehnyt vastaavan, niin se olisi ollut skandaali. Se on totta. Mm. Mutta olet varmaan huomannut, että vähän kaikkea mitä teet, niin siitä pyritään saada skandaali. No niin, se on, mutta joku muukin, jos olisi vastaavan tehnyt, niin se olisi ollut hirmuinen juttu, mutta tuommoiset taiteilijat ja nykyään nämä, mitä ne on, niitä sukupuolineutraalityyppejä, ne saa tehdä mitä vaan. Niin, sukupuolineutraalityypit, eli tarkoitatko niillä niitä ihmisiä, jotka kannattavat tätä samaa sukupuolta olevia mahdollisuutta avioliittoon? No joo. Okei. Okay. Okei. Okay. Miten, mutta onko se niin, että kun sä sanot, että saavat tehdä mitä vaan, niin heiltä pitäisi ottaa se pois? No, mä oon sitä mieltä, että kyllä tässä pitää hypätä samalta viivalta lähteä hyppäämään. No, niin hekin ovat sitä mieltä, ja sen takia he haluavat, että he pääsisivät naimisiin niin kuin muutkin. Niin, no minun puolesta ne saa mennä naimisiin ja tehdä lisääntyä niin paljon kuin kerkiä. All right. Mutta siis, eli sä oot tämän tasa-arvoisen avioliittolain kannalla, Timo Hakkarainen? En mä ole. Kyllä avioliitto on miehen ja naisen välinen suhde. Mutta sä kirjoitat täällä, että kun nämä homoeroottiset postimerkit leviävät sitten ympäri maailmaa ja sitä kautta aiheuttavat närää. Niin mikä siinä on niin huonoa, kun tämä on yksi meidän tunnetuimpia taiteilijoita, tämä Tom of Finland ollut? No, minun mielestä se on huonoa suomikuva. Meillähän on Suomessa vaikka minkälaista omaa kulttuurisaunaa ja tämmöistä, ja erikoinen kieli, ja tämmöisiä kaikkia pitäisi tuoda enemmän maailmalle. Hmm? Eikä tämmöisiä. Homojahan on ollut kuule ympäri maailmaa. Alusta asti kyllä ne on touhunut keskenään ja kyllä ne tietää, mutta ei Suomesta tietää niin paljon kuin homoista ympäri maapalloa. Mutta niin. Tämä taide sinänsä, oli homoa tai ei, niin on kovin suosittua ympäri maailmaa, niin eikö se kannattaisi vähän käyttää käyntikorttina ja sitä kautta niin kuin muistuttaa ihmisiä, että meillä on tällaistakin täällä. Niin, meillä on homoja niin kuin varmaan Etelänavalla ja Pohjoisnavallakin. Asenne on rock. Radio Rock.